Tässä on Suomen ilmavoimien F-18 Hornet monitoimihävittäjä. Tarkemmin ottaen kyseessä on kuitenkin McDonnell Douglasin, nykyään Boeing, valmistama rynnäkkökone, joka on suunniteltu ilmasta maahan rynnäköintiin. Tästä siis alkuperäinen mallimerkintä F-A eli Fighter Attacker on perujan. Ilmasta maahan toimintaa osoittava A-kirjain poistettiin Suomen koneista poliittisista syistä. Ei haluttu tätä rynnäkköön ja hyökkäykseen viittaavaa merkintää käytettävän, sillä ilmavoimiemme tehtävänähän on kotimaamme ilmatilan puolustaminen. Tai näin ainakin aikanaan konetyyppiä hankittaessa korostettiin. Hornet-koneessa ei ole modernien hävittäjien kaltaisia häiveominaisuuksia juuri lainkaan. Konehan on alun perin 70-luvun tekniikkaa ja Suomi oli viimeisimpiä hankkijoita ennen kuin konetyyppin valmistus lopetettiin. Hornetin tärkeimpänä aseistuksena ovat sen ilmataisteluohjukset. Suomi on hankkinut ilmataistelukäyttöön keskipitkän matkan AMRAAM-ohjuksia sekä lyhyen matkan Sidewinder-ohjuksia. Ohjusten tarkkaa määrää ei ole julkistettu, mutta silloisen hankintahinnan ja ohjushankintaan käytetyn rahamäärän perusteella voidaan arvioida, että ohjuksia riittää 1-2 viikon toimintaan täysimittaisessa ilmasodassa kaikilla koneillamme. Juuri pitkän matkan ohjukset ovat modernin ilmasodan käynnin kannalta oleellisia, sillä pääsääntöisesti ilmataistelut tänä päivänä käydään näköetäisyyden ulkopuolella pitkän kantomatkan ohjuksilla. Tästä huolimatta Suomen lisähankinnoissa on keskitytty uusimaan lyhyen kantaman Sidewinder-ohjukset uudemmilla versioilla ja lentäjille hankittu kypärätähtäinjärjestelmät juuri tätä lähitaistelua ja lyhyen kantomatkan ohjuksien hyödyntämistä silmällä pitäen. Kyseessä on kuitenkin erittäin kallis hankinta ja edustaa suurta osaa ilmavoimien hankintamäärärahoista. Toinen keskeinen järjestelmä modernissa hävittäjässä nykypäivänä on sen tutka. Hornetissa on jo vanhentunut mekaanisesti keilaava tutka suhteellisen vaatimattomalla suorituskyvyllä, kun uudemmissa hävittäjissä on otettu käyttöön NS-digitaalisesti keilaava tutka. Hyvä tutka on keskeinen silloin, kun halutaan valvoa ja puolustaa maamme ilmatilaa. Tämän parantamiseen ei kuitenkaan ole käytetty rahaa. Suomessa juhlittiin hiljattain Horneteilla lennetyn yhteensä 100 000 lentotuntia. Lentotunnit eivät tule kuitenkaan olemaan koko konetyyppin elinkaaren aikana niin paljon kuin koneita hankittaessa laskettiin. Tämä johtuu koneessa ilmenneestä odotettua nopeammasta rakenteellisesta kulumisesta. Suomessa harjoituslentotoiminta poikkeaa ulkomaisista muun muassa siten, että meillä on harjoituslentoalueille paljon lyhyemmät siirtomatkat lentotukikohdista ja näin ollen itseharjoitustoimintaan, jossa koneella tehdään voimakkaita lentoliikkeitä ja aikaa per harjoituslento enemmän. Tästä johtuen koneen G-voimarasitukset ovat Suomessa suuremmat harjoituslentoiminnassa kuin muilla kokonaislentotuntimäärään nähden ja myös koneen rungon elinikä tulee olemaan odotettua lyhyempi. Koneen operointi on osoittautunut edellisiä hävittäjätyyppejämme vaativammaksi. Verrattuna aikaisempiin ilmavoimien hävittäjiin Hornet vaatii enemmän jatkuvaa huoltoa ja pikkuvikojen korjausta. Tämä sitoo enemmän henkilökuntaa ja resursseja. Konehan on alun perin suunniteltu lentotukialukselta operointiin. Suomi tarvitsee ja käyttää kuitenkin koneitaan kriisin aikana maantietukikohdista. Ongelmia on esiintynyt muun muassa siinä, että koneen moottoreiden imuaukot sijaitsevat heti etulaskutelineen takana. Maantietukikohdista toimiessa koneen moottoreihin imeytyy hyvin herkästi irtoroskaa, hiekkaa ja kiviä kiitoradalta nousun aikana. Tämä aiheuttaa moottoreihin vaurioita ja lisää huollon tarvetta. Hornet-koneita on tuhoutunut Suomessa onnettomuuksissa 2 kappaletta. Toinen tuhoutuneista oli yksilö, jota korjattiin pitkään sen kärsiessä suuret vauriot yhteentyrmäyksessä toisen Hornet-koneen kanssa. Ilmavoimat käytti rahaa koneyksilön kunnostamiseen enemmän kuin uusi kone aikoinaan maksoi. Koneesta tehtiin 2-paikkainen eturungon vaihdolla. Tätä toimenpidettä perusteltiin muun muassa sillä, että konetyyppiä ei enää valmisteta ja huomattiin, että Suomi hankki liian vähän 2-paikkaisia D-malleja harjoitustoimintaa silmällä pitäen. Vuosia kestänyt korjaustyö saatiin valmiiksi, mutta kone tuhoutui viimeisellä testilenollaan korjaustoimenpiteiden jälkeen juuri ennen operatiiviseen käyttöönottoa. Taloudellisesti tämä oli noin 3 koneyksilön mittainen vahinko. Tämä oli kiistatta kallein onnettomuus ilmavoimiemme historiassa. Suomessa on maan kokoon ja väkilukuun suhteutettuna Euroopan isoimmat ilmavoimat, kun tarkastellaan käytettävissä olevien hävittäjien kappalemäärää. Normaalina arkipäivänä Hornet-hävittäjillä harjoitellaan Suomessa 3 lennostossa: Rovaniemellä, Pirkkalassa ja Kuopiossa. 4 koneella 3-4 harjoituslentoa päivässä. Yhteensä siis 48 lentoa päivässä, kukin kestoltaan noin tunti. Hornettiin mahtuu polttoainetta noin 5000 kiloa ja lisätankkeilla noin 8000 kiloa.
Jos laskemme, että lentoja suoritetaan ilman lisätankkeja ja polttoainetta kuluu 70%, niin saamme karkean arvion, että ilmavoimilla kuluu pelkästään Hornetilla operoimiseen päivässä noin 170 000 kiloa polttoainetta. Valtiohan ei maksa polttoaineveroa tuon polttoainemäärän hinnasta, mutta siltikin pelkkään Hornet-lentotoiminnan polttoaineeseen menee pienen omakotitalon hinnan verran rahaa Suomelta, siis yhdessä päivässä. Esimerkiksi ruotsalaisessa JAS Gripen-hävittäjässä on sama moottori kuin Hornetissa, mutta Hornet kuluttaa tuplasti polttoainetta, koska se on kaksimoottorinen ja Gripen vain yksimoottorinen. Toisaalta jos Hornetimme ei olisi kaksimoottorinen, olisimme todennäköisesti menettäneet jo useamman koneen onnettomuuksissa kuin nyt tuhoutuneet 2 kappaletta. Aikanaan kun Suomelle valittiin Hornet-konetyyppi uudeksi ilmavoimiemme hävittäjäksi, perusteltiin valintaa uskottavan ilmapuolustuksen säilyttämisellä erityisesti ilmatilamme turvaamisen ja valvonnan kannalta. Konetyyppi on kuitenkin tähän tarkoituksen soveltumaton ja asejärjestelmien kehittämiseen on käytetty rahaa tämän tehtävän suorittamisen kannalta epäolennaisesti. Ilmavoimien kehittämisen painopiste onkin viime vuosina ollut NS-muuttolintuprojektissa, jonka tavoitteena on luoda NATO-standardien mukaan toimiva kansainvälisiin sotatoimitehtäviin valmis hävittäjälaivue Suomelle. Ilmavoimiemme seuraava miljardihankinta keskittyykin ilmasta-maahan aseiden hankintaan rynnäkkökoneisiimme. Lentäjämme ovat saaneet koulutusta ulkomailla NATO-harjoituksissa muun muassa ilmatankkaukseen ja suorittaneet NS-evaluaation, jossa on todettu tämän ilmavoimien osaston olevan valmis taistelutoimintaan ulkomailla yhdessä NATO-joukkojen kanssa. Hornet-hankinta oli aikanaan Suomen kallein yksittäinen puolustushankinta. Hankinnan hyväksyntä edellytti, että USA tekee vastakaupat Suomen kanssa. Nämä vastakaupat eivät kuitenkaan toteutuneet niin kuin piti. Olemme siis maksaneet ilma-aseistamme erittäin kalliin hinnan. Käytämme siihen vuosittain suhteessa enemmän rahaa kuin muut Euroopan maat, ja kuitenkin tämän toiminnan painopiste on viety muualle kuin kotimaamme ilmatilan puolustamiseen. Siteeraaten Hornet-hankinnan aikaisen puolustusministerimme Elisabeth Rehnin sanoja. On ne niin kauniita, kun ne lentää tuolla taivaalla.